Valtakunnan sovittelija antoi myöhään maanantai-iltana ratkaisuesityksen kuntapuolen sopimukseen ja eri pääsopijajärjestöissä sitä tänä aamuna on käsitelty. Jytyn valtuusto oli omalta osaltaan valmis sen hyväksymään, mutta kun kokoonnuimme kello 12 valtakunnan sovittelijan luokse, kuulimme siellä, että Tehy ja Super eli Sote ry ovat tämän ratkaisuesityksen hylänneet. Näin ollen kuntapuolelle ei syntynyt sopimusta. Jäämme odottelemaan jatkoa. Tosin valtakunnan sovittelija kertoi, että osapuolten näkemykset ovat niin kaukana toisistaan, ettei sovittelulle ole edellytyksiä hetkeen aikaa. Niinpä laitankin toiveeni kuntatyönantaja KT:n puoleen, että se kutsuisi pian koolle ne osapuolet, jotka olivat valmiin tämän sovintoesityksen hyväksymään. Kutsua odotellessa toivotan kaikille hyvää vappua.